welcome to CLB TV Part 2! Yeah. This part is gonna include some, you know, drag racing, mechanic bull riding. We're gonna have some, you know, striptease things going on, you know, a bunch of shit. So welcome. It's gonna be awesome. Booyah. And we just drove here. If you were to somehow end up sleeping with one of your band members. You're evil. I'm not saying this has ever happened or ever gonna happen, but who would it be and what would be the position of choice? I got 2 holes and 2 hands. I need to figure out the rest. Morning cigarette. Morning. This is the outside of the guy's area here. Super. Sure, there's some cows out there somewhere. Maybe we should rent some cows. Rent? Well, why not? That's not a bad idea. That's where the nice people who own this area is. Or live. Oh shit. I think I hit the wrong button. That's what she said. Touché, sir. Nyt on kylpä riffi. Niin jo. Se kuulostaa just siltä, että ei oo keihällä kauhean herkkua soitella. Just no, sillä tavalla. Vedät ihmeessä näin. Hei. Se meni hyvin. Ei se on kyllä hyvä se edelleen se tiin tyydy ennen niitä sointuja. Okay. Mikä vittu siinä on, perkele? Alulla on ne taas sellaiset, tietsä. Niin kuin se on niitä vitun läpsytekniikkoita vittu, mä mikko saa olla. Niin, silloin ne sellaiset tarkemmat. Me and Robert, we just hate each other, you know. So we just, you know, we can't even see each other right now. So I got a stack right here, and he's got a stack right there. So, you know. We still jam together, you know. So we'd have to look at each other. It's pretty cool. Excellent. Thank you. Se oli niin vitu hyvä se kommentti, että... Eikä kukaan niin vitu idiootti, että maksaa... Niin, maksaa kallista studioaikaa. Ja menee sinne vaan ryyppäämään. No, eipä! Miksi ihmeessä? Selvä. So, we really have no idea where we're going, right? No, we're gonna go downtown and get some chicks and Russian speed. That's the local grocery store. Yes. Fitness club. And of course, local gay bar. Oh yeah, right. Of course. Mitäs näin niin kuin vanhana miehenä tommoseen menet sotkeutumaan? Mä tiedän, pojat pakotti. Minkä sellainen maku sulla jäi sitten touhusta? Kyllä rapula saa mulla vittu. Nyt ei muista mitään. Ei sä itse muista mitään koko jutusta. On se tollasia asioita parempi olla muistamatta. No niin, tietysti. Aina kun tulee modulaatio, niin silloin lähdetään käymään. Niin kuin vanha sanota kuuluu. Eikö mihin me kelattiin sitten ihan niinku haitaria vetää? Vedetään tohon vähän haitaria, saatana. Vittu, jos tempasit sen haitarilla, niin vittu sä oot kova jätkää oikeesti. Mä en tajun niistä nopeasta mitään. Kyllä lähtee. This milieu is a Finnish sauna. You see this one, it's called Kiuas. And it's operated by wooden fire. We have a lot of wood here in Finland. So let's torch the thing up. When it's hot, we get naked and come back here. Yökerho. Hollola. Tsekataan miltä näyttää. Morning. The all-important coffee. Wonderful, but she's so irresistible. 6 käskäri kautta 45 sekunnissa ja koe sinne käskärin navakkaa koillistuulta. Alexi, Karmela. do you have some mustard in your hair? Do I?
Oh, what? Oh shit! So there we are so far, Joe.